What? Mä junkkertaan niin. En voi pelaa Doomia. Ei vittu! Come on. Up! Unlucky hänelle. Clip for me. Oh no. Ota hetki. Bad twin. Ootako? Yeah, start digging in your bad twin. Joku kuolee. Solttu menee ylähyllylle. Tänne mulla. 1942. Pelastaisitko Six Seven nuoren itsekura? Ei kannata tykätä. Ei! Oh fuck. Oi vittu. Anteeksi, miten se osuu sulta? Miten se osuu? Mä en tiiä. No moi moi, mitä kuuluu? Kytkiti. Haluisitko Winstonin lemmikiksi vittu? Kuiten se rakentaa sulle jonkun vittu hiukkaskiihdyttimen. Se rakentaa sulle hiukkaskiihdyttimen, kun sanot sille banaanen. Voitko vittu pelaa? Oh no, saatinko sopea nyt jo? Mikä Aura Farm? Retard Farm. Kattokaa, mä en tiedä tekin tästä. Ei oo pakko mennä Rain, voit pelaa maailmaa. Kun sä vittu vaan siellä tolla hahmolla, lyö sillä. Tää on sielti haamo. Joo, mut sulla on vasara. Ihan vittu Se monen on molo. sielti. Tervakkaa Queeni. Hilatetaan muuta kun mä hilaan kapuu. Vili! No kun mä hilaan kapuu. Oon mä stremaa. Noniin. On vielä tuo erittäin reilu. No. Niinku... No meitä tähän pointtiin ei kannata lääkätä sitä vittuun Moira ulta. Voi Sai ton, mutta... Älä käytä, Kosta. oltiin Narniassa. Fuck it, mä menen tänne King Von! King Von, vittu! King Von, saatana! Ei! Krikul. Hyvä ulti ehkä. Annaas mä hilaso vähän. Mikä sinä oot? Niho! Pasi ultan. Ei ehkä hainun ees. Näin saa. Kärki vaan vie kuolle. Kolokin kita. Eiköhän tää pointti on valunut tarpeeksi taakse. Vittu, törmyä! Vittu.
usein, mutta se on 1 HP tässä. Käsilykkänen. Kyllä sä saat sen. Mitä ihmettä? Voitan sinä menet Ouluun. Vittu! Niko. Joo, vennaa. Joo, vennaa. Anna niille vittu. Ai! Wii! Timo. Mennä mauka. Ai! Täällä on aika liukkaat lattiat. Ai kato, tervetuloa! Joo, mä menen. Lopeta sanoa venaa! Ei mulla muuta bro, ei oo. On jäänyt pari euroa. 7 euroa. Venä. Mennään. Fuck you. Jopa Adokin vittu. No tiedän. Sitä. Come and do it then. Oho. Joo. No niin se ei On vakkaatu. heavy bro. Me on juomassa. Saisit kuolla tuolla. No yrittää blokkaamaan näihin huoneisiin. Stop blocking, meitä tulee se. Auta. Täh? Auta vielä pyytä. Sulla on... Kollisi. Mulla ei oo HP. Oh my god! Oh my god! Kato kun niitä tulee siihen. Ui helvetti. Kerran tämä Walking Dead jakso täältä, että vasta voidaan 10 zombia. Oi vittu, en mä voi tehdä. Cloudberry tekee aika paljon kyllä. Mä yritin tehdä lankuilla ja kultaharkoilla vittu sitä satanan kirvestä. Aha, muistan näistä, että niinku... Mitä vittu? Oliko niinku... Itekin kyllä. Vittu kun aivot. Hyvin toimi aivot. Ei näitä muista. Vittu mä vaan tuijotin joku 10 sekuntia sitä crafting tablen ruutua, kun siinä on ne lankut ja ne kultaharkot ja sit mä ihmettelin, miksi se tuuttuu? Mikäs täällä on? Älä katoo sitä, se suuttu. Ei, mä näkin sun nimen. No niin se suuttuu. Joo! Okei, joo, se boksi oli tulossa samaan päin aika kova. Ei. Ei. Pois. Mene pois. Mä en haluu niitä sieniä. Vittu. Hehku. Hei, tää ei hehku. Aukku, loppu. Ei, se on pakko tuuttaa. Siis mitä, tässä on exitti jossain, tai miten me etsitään niinku? Etsitäänkö me exitti? Exitti. Täällä! Tässä näin. Mua kiinnos. Se tulee! Bye. Oh, mulla on stamina! No vittu! Eno, auta mua! Vedä. Hissi, mulla on vähän kaikkea mun perässä. Mitä? Määrittele kaikkea. Okei. Noni, määrittele kaikkea. Oh shit. Oh shit. Tänne päin, niin. Tarkoittaa kuoppa. No. Mitä mä tein? Why bro eating the Stephen Curry? Oh. Pystykö se? What the fuck? Oota. Vittu pannaan.
Älä vittu ejektaa mua nyt kun mä ajaa. Täällä bängeri Se on tuneet. toi vitun raketti. Tulkaa kuuntele nää tuneet. Joo. Mikä? Ei oo! Put a knife on! What the hell? British! What the fuck? Häh? Mulla on myös tällainen. Goodbye, Tony. Goodbye. Long live the king. Totta kai se. Enkä mä jää ton alle, kun mä teen tätä hommaa tässä. Hello there. Minä kuvassa otan testaa. Joo. Tossa mun ping maassa. Kuole. 2 äijää kuole. Oh my god, tää on resettaa. God! Testataan tätä.